No niin, ollaan Nurmeksessa ja tässä on geokätköjä. Ja tässä on tykki. Ruvetaanpa ehtimään. Joo. Tässä on tämmönen muistomerkki ja tähän oli sijoitettu geokätki. Piti sitä jonkun aikaa ehtiä ennen kuin löytyi. Nää on hyviä kätkyjä, kun näissä on tulee myös niinku tietoa. Joo, ja matka jatkuu. Tässä oli tämän reisun ensimmäinen kätkö.